Suomen kansallisrunoilija Johan Ludvig Runeberg syntyi Pietarsaaressa, mutta asui Porvoossa suurimman osan elämästään yli 40 vuoden ajan. Ja monet paikat Porvoossa liittyvät hänen elämäänsä. Lähdetään yhdessä tutustumaan merkittävimpiin paikkoihin, jotka ovat yhä olemassa. Lukeokujan talo oli ensimmäinen talo, johon Johan Ludvig Runeberg perheineen asettui asumaan muutettuaan Helsingistä Porvooseen. Parin tuhannen asukkaan Porvoo tuntui kovin pieneltä vilkkaan Helsingin jälkeen. Talo oli kylmä ja tarvittiin paljon polttopuita kaakeliuunien lämmittämiseen. Ulkohuussi oli pihan perällä ja vesi haettiin kaupungin kaivosta. Fredrika oli kotona pienten lasten kanssa ja Johan Ludvig Runeberg opetti viereisessä talossa. Runebergin aikaan tässä talossa toimi poikakoulu. Runeberg tunnettiin ankarana, mutta oikeudenmukaisena opettajana. Hän opetti latinaa, kreikkaa ja kaunopuheisuutta. Siihen aikaan kaikki eivät vielä käyneet koulua ja lukutaidottomia oli paljon. Myöhemmin vaimo Fredrika perusti köyhille tytölle koulun tähän lähistölle. Talo on harvinainen, sillä se on Porvoon vanhin kivitalo tuomiokirkon jälkeen. Sillä on myös merkittävä historia. Keisari Aleksanteri I avasi ja lopetti Porvoon valtiopäivät tässä talossa vuonna 1809, jolloin Runeberg oli tosin vielä lapsi. Kaksikerroksinen talo Rihkamakadulla oli pitkään Runebergin omistuksessa. Fredrika, lapset ja piiat viettivät aikaa alakerran keittiössä ja Runebergin työhuone oli yläkerrassa. Siellä hän on kirjoittanut muun muassa lauseet: pää huono oli arveltiin, mut sydän paikallaan. Sekä vielä uusi päivä kaiken muuttaa voi. Ne ovat sitaatteja kuuluisasta runokirjasta Vänrikki Stoolin tarinat, joka alkaa Suomen kansallislaulun Maamme laulun sanoilla. Tämä pieni puisto on omistettu Fredrika Runebergille ja muotokuvan on tehnyt Gunnar Elfgren. Fredrika oli 8 lapsen äiti, toimittaja, kirjailija ja yhteiskunnallinen vaikuttaja. Hän rakasti kukkia ja ne antoivat hänelle myös inspiraatiota kirjoittamiseen. Fredrikan lempikukka oli piikikäs ja se löytyy tästä puistosta. Se oli ruusu. Runebergin lempikukka oli kielo ja se on myös Suomen kansalliskukka. Vuonna 1867 Porvooseen perustettiin vapaaehtoinen palokunta varmistamaan puurakenteisen kaupungin turvallisuutta. Toiminnan lisäksi tarvittiin maksavia jäseniä. J.A. Runeberg oli yksi ensimmäisistä maksavista jäsenistä ja hänestä tehtiin palokunnan kunniajäsen. Joka vuosi Runebergin syntymäpäivänä vapaapalokuntalaiset muistavat kansallisrunoilijaa soihtukulkueella, joka kulkee palokunnan talolta Runebergin haudalle ja huipentuu J.A. Runebergin kodilla. Tässä harmaassa talossa Runebergien perhe asui lyhyen aikaa, kun heidän toista taloaan kunnostettiin. Tässä lähellä sijaitsi Asteniuksen leipomo, jossa leivottiin torttuja, joista Runeberg piti. Hän söi torttuja mielellään aamuisin. Porvon kahviloista saa Runebergin torttuja nykyäänkin ympäri vuoden, mutta yleensä niitä syödään Runebergin syntymäpäivänä 5. päivä helmikuuta. Yksi Runebergin pojista, Walter Runeberg, opiskeli kuvan veistäjäksi ja hän on tehnyt monia kuuluisia patsaita niin Suomessa kuin ulkomailla. Walter sai kunnian tehdä patsaan isästään sekä tänne Porvooseen että Helsingin Esplanadin puistoon. Porvoon Runebergin puistossa oleva patsas on hieman pienempi kuin Helsingissä.
Siinä Runeberg seisoo hänelle tyypillisessä asennossa ryhdikkäästi, käsi takin reunassa. Runeberg oli aikalaisiinsa nähden pitkä mies. Vuonna 1852 Runeberg osti 10 huoneen ja keittiön talon uudesta kaupunginosasta. Hän muutti tänne Fredrikan ja 6 poikansa kanssa. Talossa kävi myös paljon vieraita, taiteilijoita ja muita kuuluisuuksia. Kansallisrunoilijan koti on Suomen vanhin kotimuseo ja toiminut museona jo 140 vuoden ajan. Puutarha ja talosisustuksineen ovat säilyneet sellaisina kuin Runebergin täällä vielä eläessä. Mukavaa, kun olit mukana tutustumassa Runebergin Porvooseen. Tervetuloa myös museovierailulle.